kisattiin keskenämme kaikesta, muun muassa siitä, että kuka uskaltaa hypätä useamman maassa makaavan metallisen öljytynnyrin ylitse. Se, joka voitti, teki 9 tynnyriä kerralla hevosella. Ja sitten yksi kaunis päivä hän oli lopussa. Hän oli tullut Ruotsiin. Nyt hän on täällä taas. Tervetuloa Markku Söderberg, ratsastusseuran toiminnanjohtaja Etelä-Ruotsista. Puhuu yllättävän hyvää suomea. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo, no Maria soitti mulle ja kysyi, jos mä tulisin tänne puhua ensin ratsastuskentän pohjista ja sitten FEI ja Ruotsin yliopiston yhteisprojektista, joka on ollut tekemässä. Ja sitten kun asiasta keskusteltiin, niin sitten kysyi, että pitikö sä kanssa puhua tästä kilpailujen jääratsastuskoulusta kanssa. Mutta aloitetaan ratsastuskilpailusta. Mä oon Ruotsissa ollessani kerännyt vähän opiskelee lisää ratsastusta kilpailemalla, elättänyt itteni noin 25 vuotta ensin. Musta tuli ratsuttaja, ruotsalainen ratsuttaja, yksi niistä ensimmäisistä, mitä siellä joille annettiin diplomi. Mä oon B-treenari esteratsastuksessa ja tosiaan viimeiset 3 vuotta ollut puheenjohtaja tämmöisissä ratsastuskouluja ja ratsastuskiinteistöjaoksessa, joka työskentelee ratsastuskoulujen ja kiinteistöjen kysymysten parissa. Päätoimisesti tosiaan Lundissa ratsastusseuran toiminnanjohtajana pyöritetään ratsastuskoulua, järjestetään kilpailuja. Meillä on vähän vuokrahevosia siellä. Ja no, eiköhän se nyt riitä sitten meikäläisen esittämiseksi. Ratsastuskilpailuissa kun katsoo, niin siellä on monta eri tasosta kilpailua ja on paljon eri lajeja ja on paljon erilaisia ihmisiä, siis eri kohderyhmiä. On ratsastajia, on kilpailujärjestäjiä, on sponsoreita. On hevosten omistaja, yleisö haluaa jotain. Liitolla ehkä on joku kiinnostus siitä, että mitä varten niitä kilpailuja järjestetään. Ratsastajia on monta eri tasoa, on niitä, jotka tosiaan tavoittelee mahdollisimman korkealle. Ja sitten meillä on näitä mukavia harrastelijoita, joista on mukava kiertää kilpailuissa. Joko ihan siinä kotipiirissä tai lähempänä. Se mikä mun mielestä on se, tai mun mielestä on se yhdistävä tekijä, on hevoset. Ilman hevosia niin meillä ei ole kilpailuja. Ja kaikkia näitä ihmisiä ehkä yhdistää kanssa se mielenkiinto hevosten kanssa toimimiseen. Mä vähän aina aloitan näitä juttuja miettimällä siitä, että minkä ihmeen takia liitto, tässä tapauksessa Suomen ratsastajaliitto, haluaa, että kilpailua järjestetään. Ja kun ihmisiltä kysyy tuolla näin, kun tapaa vaikka Ossin, kun mä hänelle soitin ja kysyin, niin ei ollut kauhean selkeää kuvaa siitä, että minkä takia liitto haluaa, että me tehdään kilpailuja. Mutta mä löysin netistä itse asiassa 2 tämmöistä julkaisua. Strategiaohjelmia, joissa kaikki selkeästi kerrotaan, että päätavoite on menestyminen kansainvälisissä kilpailuissa ja sitä varten luodaan ratsastus- ja kilpailupaikkoja, jotka on korkealaatuisia olosuhteitaan ja asiakaspalveluiltaan. Ja lisäksi luodaan järjestelmiä, jotka tukevat yksilön kehittymistä. Sen tuli aika selkeätä. Mun mielestä siihen joko on tehty tämmöinen toimintasuunnitelma, että miten tätä edistetään Suomessa liiton avulla. Mä oon tosiaan lainattu suoraan näistä edellisistä teksteistä. Tuetaan seuratoimintaa. Erilaisilla
erilaisilla koulutuksilla ja tukitoimilla. Hankitaan vuokrattavia kalustoja ja muita materiaalia, joita ratsastajille aiheutuja kustannuksia saadaan alemmas. Annetaan asiantuntija-apua, kun erilaisia kilpailuja, harjoituspaikkoja rakennetaan tai korjataan. Uran kehitystä autetaan erilaisilla sarjakilpailuilla ja ylläpidetään tätä tähtikilpailujärjestelmää, että saadaan se ratsastuskilpailun tasa mahdollisimman korkeaksi. Sitten on tietysti kysymys siitä, että kuinka hyvin näitä suunnitelmia toteutetaan. Siihen te ehkä osaatte vastata paremmin kuin minä, mutta minusta on aika kuvaavaa on se, että on ihmisiä, jotka on liitossa aika kiinteästi kiinni, jotka tekee näitä suunnitelmia ja kirjoittaa näitä juttuja, ja sitä ei hirveän laajasti tunneta pienen ryhmän ulkopuolella. Hyviä asioita, mutta mun mielestä on tärkeää, että niitä joskus aina luetaan. No jos mennään sitten kilpailujen tähän organisaatioon, niin meillä on kilpailujärjestäjät. Ja mä yritin vähän miettiä sitä, että minkä takia, ja meilläkin puhutaan seurassa aika paljon siitä, että minkä takia me järjestetään kilpailuja ylipäätänsä. Se ei ole ihan itsestään selvää, mutta yksi motiivi on, että meillä on seurassa ihmisiä, jotka haluaa kilpailla. Ja se on kiva, jos ne pystyy kilpailemaan lähellä kotona omalla tasollaan. Vaihtoisesti niin, että me pystytään järjestämään niin korkeatasoisia kilpailuja, että nämä ratsastuskoulun lapset näkee nämä idolit kotona. Että ei tarvitse lähteä jonnekin kauas maksaa kalliita lippuja siitä, että ne pääsee vaikka Skandinaaviumme katsomaan maailmankuppia. Ehkä me saadaan osa näistä Ruotsin huipusta meille ihan ilman. Yksi osa on ehkä, että me yritetään markkinoida meidän puitteita ja sillä lailla ehkä saadaan kunnan ihmiset innostumaan siitä, että sitä kannattaisi vielä parantaa. Ehkä saada kunta mukaan näihin kehittämistoimiin. Yksi asia, mikä on ihan selkeästi, että näistä kilpailuista jää aina vähän rahaa viivan alle. Tai jos ei jää, niin sitten niitä ei kannata tehdä. Jollain kostilla sitä rahaa täytyy aina hankkia sen kiinteistön ylläpitämiseksi, jos ei muuta. Se ei ole vaan lähtömaksut tai muut tämmöiset kulut, joita kilpailijat maksaa, vaan esimerkiksi kahvilat, sponsorit, muut mahdolliset yhteistyökumppanit, jotka maksaa vähän siitä, että me järjestetään tämmöinen kokoontuminen, jossa on paljon ihmisiä samaan aikaan. Ja sitten tietysti jollain tasolla, niin kun me tehdään kilpailut, niin tavoite on, että kilpailut palvelee ratsastajia ja niiden hevosten kehityskaarta tai ratsastajien kehityskaarta niin, että se on semmoisia luokkia, joita ratsastajat haluaa. Kilpailujen järjestäjänä mulle tulee onnistumisen tunne silloin, kun parhaat ratsastajat on sitä mieltä, että meille kannattaa tulla kilpailemaan syystä tai toisesta. Sponsorit on tyytyväisiä, jos pystytään saada näkyvyyttä mediassa. Jos meillä on hyviä ratsastajia paljon mukana, niin ehkä me saadaan jonkun verran yleisöä. Se taloudellinen hyöty on tärkeää kilpailujärjestäjälle. Mutta niitä syitä voi olla vaikka kuinka paljon. Ja niitä täytyy aina miettiä, että minkä takia tätä kilpailua lähdetään järjestämään. Kun todettiin, niin sponsorit tekee tämmöisen investoinnin, kun ne lähtee sponsoroimaan jotain kilpailua. Ja silloin ne haluaa tosiaan medianäkyvyyttä, ehkä niin, että teillä on tunte, että nämä ratsastajat tai ratsastajan vanhemmat on potentiaalisia asiakkaita heidän tuotteilleen.
vaihtoisesti, että he pystyvät tuomaan heidän omia asiakkaitaan ja tekemään jonkun tämmöisen asiakastapahtuman. Se on sponsoreille tärkeää. Yleisö. Mä luulen, että toi ehkä mahdollisesti on yksi tärkeimpiä, että pystytään viettämään aikaa yhdessä. Että on vähän erilaista arkea kuin, tai on vähän erilaista kuin arkina yleensä. Yhdessä kavereiden kanssa nähdä tästä tähtiratsasta ja läheltä, ehkä seurata perittelyä, oppia vähän ratsastusta. Saa nähdä hienoja hevosia. Yllättävän moni ihminen tulee kilpailuun vaan nähdäkseen hienoja hevosia. Ja silloin se on tärkeää, että niitä hienoja hevosia kohdellaan hienosti. Ja sitten tietysti, että kahvilat, messut, vessat ja kaikki mitä ihminen nyt päivän aikana tarvitsee, on siellä lähellä. On yleisöllä aika tärkeää. Yksi hiukan varjo jäänyt kohderyhmä on hevosten omistajat ja kasvattajat. Valitettavasti ne omistajat yleensä jotenkin jää sinne niin kuin ihan viimeiseksi tällä listalla, kun ihmetellään, että kelle niitä kilpailuja järjestetään. Kasvattajat tietysti toivoo, että tämä kilpailu on hevosen koulutuspaikka, jossa niitä saadaan uraa kehitettyä mahdollisesti vähän niin, että arvo nousee siinä matkan varrella. Kuitenkin ne, varmasti kasvattajalle se on tavoite, että sen saa sen hevosen joskus myytyä sellaisella rahalla, että siitä jotain tienaa. Vaan että saa seurata sitä omaa kasvattia uran varrella on monelle kasvattajalle aika tärkeää kanssa ja jopa niin, että pystyisi seuraamaan tuonne ihan kansainväliselle huipulle asti kiertää maailmaa sen oman kasvatin kanssa. Voi olla tärkeää. Mutta siinäkin on monta erilaista kasvattajaa, jotka on mukana kilpailuissa, hevosten omistajia, mutta tosiaan niin on tärkeää, että heidätkin huomioidaan näissä kun kilpailuja järjestetään. Ratsastaja tietysti, siinäkin on monta erilaista ambition tai tämmöistä tavoitetasoa. Osa on ammattilaisia tai haluaa ammattilaiseksi. Osa vaan harrastaa ja yrittää parantaa sitä omaa osaamista niin paljon kuin mahdollista. On olemassa, Ruotsissa puhuttiin juuri tämmöisestä ilmiöstä, että on tämmöistä hevoslomailua, eli lähetetään hevoset vaikka Portugaliin talvella 4 viikoksi. Ja joku niitä ratsastelee siellä viikonpäivät ja sitten tullaan perjantaista sunnuntaihin ja ratsastetaan 10 metriä luokkia ja vietetään lomaa. Se on myös yksi ratsastajan tavoite ja luultavasti tulee lisääntymään tulevaisuudessa aika paljon. Ammattilaiset, se on tämmöinen markkinapaikka, jossa tosiaan ne, ei ehkä kovin moni, mutta jokunen kuitenkin ratsuttaa niitä hevosia, kilpailee hevosia jonkun toisen hyväksi. Palkintorahat. Luultavasti niin ennen kuin päästään tänne Global Champions Tour tai Rolex Grand Slam tasolle, niin sillä ei ole hirveän iso merkitys. Mutta muistan ainakin silloin 10 vuotta sitten, niin Suomessakin oli 3, 4, 5 ratsastajaa, jotka aina voitti Tatsuilla Grand Prix. Kyllähän se teki vähän maassa kuitenkin. Se auttoi sitä homman pyörittämistä. Taas palaa hevosen hyvinvointiin. Ja mikä on hevosen hyvinvoinnille tärkeää kilpailuissa ja muutenkin? Hyvä ja turvallinen pohja kentällä ja verryttelyssä. Että sieltä parkkipaikalta tai tallilta pääsee sinne kilpailualueelle ilman, että tarvii pelätä, että siellä on lastenvaunuja tai rikkonaisia aitoja tai jotain muuta autoja, mitä tahansa. Että estekalusto ja radan
ja turvallista. Tallit ja tallualue järjestetään niin, että hevoset pystyy lepäämään, jos ollaan yötä poissa. Ja että, no, tää on vähän vaikea tietysti ehkä kilpailun järjestäjän tehdä, mutta ainakin jos järjestetään kilpailu helpolla tasolla, niin silloin ne radat pitäisi olla helppoja, eikä vaikeita. Joskus näkee, että ratamestarit rakentaa vaikeita helppoja luokkia, ja se ei oikein mun mielestä sovellu, tai ne ei kuulu yhteen. Ja muutenkin niin turvallisuus on hevosille hirveän tärkeää. Hyvän kilpailun tuntumerkit mulle voi tiivistää niin, että näille viidelle kohderyhmälle luodaan tapahtuma, jossa kaikki viihtyy. Hevoset, ratsastajat, omistajat, kasvattajat, yleisö, sponsorit. Ja nyt hevosista just puhuttiin, mikä saa hevoset viihtymään. Mutta se on lähinnä, että pojat on hyvät, estekalusto on turvallinen, radarakennus on hyvä, tai koulukilpailussa niin, että hevoset ei suotta pelästy tai stressaannu. Ratsastajat, ainakin mitä mä itse kuuntelen, keskustelua, kun meillä on kilpailut ja mitä mä itse olen tätä asiaa miettinyt monen muun kanssa, on se, että yksi tärkeimpiä tekijöitä siitä, että kilpailut koetaan hyvänä, on se, että meillä on hyvä pohja, joka on turvallinen, meillä on hyvä verryttely. Ja muutenkin niin kilpailut tehdään niin, että siellä ei tule sitä olla, että hän mitenkään tästä selvitään, vaan että siellä pystyy turvallisesti toimimaan. Ratsastajalle on hirveän tärkeää, että hevoset pysyy terveenä. Kukaan ei halua kilpailla yhtä viikonloppua ja sitten viettää 2 kuukautta eläinlääkärin luona, koska siitä ei tule hirveän hyvä kausi silloin. Sen jälkeen tämä yleinen viihtymys, vaan se, että on ystävällinen parkki, paikan vahti, joka ystävällisesti sanoo tervetuloa ja ohjaa, minne pitää mennä. Ja muutenkin niin on helppo löytää paikasta toiseen. Toimihenkilöt muutenkin on ystävällisiä ja sitten tosiaan nämä muut puitteet, ravintolat, vessat, ehkä suihkut, jos nyt niitä tarvitaan, löytyy ja toimii kilpailujen aikana, on ratsastajalle tärkeintä. Se mitä Mä oon haastatellut täällä Suomessakin ihmisiä, niin kilpailumaksut on alkaa olla aika iso kysymys. Moni kokee, että kilpailumaksut on noussut paljon ja että aletaan olla semmoisella rajalla, että ihmiset miettii sitä, että onko se kilpaileminen niin hauskaa enää. Ja kaikki toivoo tietysti, että on korkeat palkintorahat, mutta toisaalta niin tässä on tää tämmönen 1/10 sääntö, että 1/10 lähtee sieltä kilpailusta, niin niillä on vähän rahaa viimeinen puolella ja loput. Iloisesti matkustaa kilpailua ja tietää, että tämä nyt varmasti maksaa jonkun 100 € se kilpaileminen ja ne on valmiita sen panostamaan. Eli se nyt on aika, se ei ole niin merkittävä tekijä. Omistaja, kasvattaja. Ainakin mun kokemus on se, että omistajat ja kasvattajat ei hirveän usein osallistu siihen kilpailupaikavalintaan, jos ei siellä sitten ole paikka Breeders tai jotain muuta semmoista, että just tähän kilpailuun pitää mennä. Mutta silläkään silloin ei ole niin merkitystä, että missä se kilpailu on. Saanko replikoida tässä? Yeah. Ei niin, mutta omistaja ja kasvattaja valitsee, mihin kisoihin hän lähtee mukaan sen perusteella, että millaiset puitteet siellä on. Totta. Kyllä, näin on. Aivan oikein. Ja tosiaan niin tietysti se johtuu kanssa siitä, että jos nyt oletetaan, että
mahdollisuudet hevoset suorittaa hyvin, niin sitä on paljon mukavampi tulla katsomaan. Ja tosiaan, jos on semmoinen olo, että siellä on helppo olla mukana ja se ei ole tarvi juosta puoli kilometriä sinne tallille, taputtaa sitä hevosta ja sitten taas puoli kilometriä takaisin, että pääsisi näkemään, kun se on vedettelyssä. Ehkä siinä välissä, että pitää vessassakin käydä, kun rupeaa hermostuttaa, niin on taas puoli kilometriä toiseen suuntaan ja sitkin se on varattu. Kilpailumaksut. No Ruotsissa on semmoinen ilmiö tällä hetkellä, että kilpailumaksut on noussut vähän, mutta siellä on paljon ammattilaisia, ainakin Skånessa on todella paljon ammattilaisia, jotka oikeastaan ollenkaan mieti sitä, että mitä se kilpailijan maksaa, vaan kaikki laskut menee suoraan omistajalle. Silloin mä luulen, että omistajat rupeaa miettimään sitä, että onko se kilpailuttaminen niin tärkeää, vai pitäisikö sitä ruveta vähän valitsemaan, kuinka paljon hevoset saa kilpailla. Palkintorahat, no niin kuin todettiin, niin ne nyt ei ole hirveän hyvät, mutta kun näissä vuosikausikilpailuissa on vähän paremmat rahat ja varmasti kiinnostaa, mutta muuten niin se ei ole varmasti se, mikä on suurin vetovoima hevosen omistajalle tai kasvattajalle. Yleisö. Yksi se, mitä mä en muistanut tähän kirjoittaa, on se, että jos mä menen kotimaisiin kilpailuihin, vaikka Helsinki Horse Showon, ja täällä nyt sitten voittaa tänä vuonna. Tingren olisi voittanut maailmankupin. Kaikki olisi tykännyt, se on fantastinen kilpailu. Kaikki olisi lähtenyt kotiin ollut sitä mieltä. Ja oli parasta, mitä olisi on ikinä nähnyt. Mutta sen lisäksi niin edelleen taas tämä oheittain puitteet niin, että siellä on helppo olla, mukava. Saat kupin kahvia helposti, vaikka lämmintä ruokaa lounaaksi. Vessat toimii, niin on helppo löytää. Yleisö mielellään seuraa verryttelyä ja kilpailuja, jos se on mahdollista. Kilpailujen ei pitäisi olla hirveän kaukana isommista kaupungeista. Se on yllättävän tärkeää nykyään tämä matkustaminen. Ja että se kilpailu kokonaisuudessaan sujuu aika hyvin. Yleisöllä voi olla aika tappavaa tämmöinen luokka, jos on 150 lähtiä ja joku 130 luokka. Sitten ihmiset hyppii siellä ja loppujen lopuksi kukaan ei tiedä oikein kuka voittaa. Ennen kuin sitten vasta kun palkintoja saa, katsotaan, mä en edes nähnyt suurin piirtein. Ja se on, että ja sitten oheistapahtumat, jos se on show, ohjelmaa. Lapset tykkää niistä, tai vaikka on joku tämmöinen hyppylinja lapsille, niin että kun ei lapset jaksa katsoa koko päivää kilpailuja, niin niille on jotain muuta tekemistä, että vanhemmat voi katsoa kilpailuja. Se on tärkeää. Sponsorit on tyytyväisiä. No, tämä sponsori ei varmaan ollut hirveän tyytyväinen, jos katsoo tuonne katsomoon, niin siellä ei ollut ihan täyttä. Mutta muuten parhaat ratsastajat on mukana. Paljon näkyvyyttä mediassa, TV:ssä. Yleisön pitää olla innostunutta niin, että tiedetään, että ne on nähnyt mun mainoksen. Ja tosiaan, jos me, siellä on sellaiset puitteet, että mä kehtaan tuoda mun parhaat asiakkaat sinne ja tarjota heille hyvän elämyksen, joka taas edistää sitä omaa asiakastoimintaa. Se on myös tärkeää. Se on aika vaikeaa, mutta isommissa kilpailuissa onnistuu kyllä. Tiivistettynä näin, että kaikki kilpailut perustuu siihen, että hevoset voi hyvin. Meillä on hyvät puitteet hevosille suorittaa. Koska, niin kuin tuossa äsken todettiin, jos ei puitteet ole hyvät,
valitse niitä kilpailuja. Ratsastajat on hirveän taitavia äänestämään jaloilla. On usein aika vaikeaa saada tämmöistä rakentavaa kritiikkiä ratsastajilta. Monta kertaa ollaan sitä yhtä tai toista mieltä siitä, että miten kilpailut oli tai miten joku yksityiskohta oli, mutta ensi vuonna ei välttämättä tulekaan enää valita joku toinen kilpailu. Seuraavaksi mun mielestä on tärkeää, että meidän omistajat ja kasvattajat on tyytyväisiä kilpailuihin ja siihen kilpailutoimintaan. Koska jos ei meidän omistajat ole tyytyväisiä, jos ei tykkää siitä, että kilpaileminen on hauskaa, niin sitten meillä ei olekaan hevosia enää. Ja sitten tämä perusta onkin poissa. Yleisö. Kun nämä kolme ensimmäistä toimii, niin alkaa olla hyvät edellytykset siitä, että yleisö tulee sinne kilpailuun. Ja ne yleisöhän se luo sen tunnelman sitten, että on kiva kilpailla ja on semmoinen olo, että ne kilpailut tosiaan niin tuo jotain. Ja kun me saadaan noin 4 ensimmäistä paikalleen, niin sitten tulee sponsorit mahdollisesti, jos me onnistutaan tämä ilmoittaa, niin kuin kertoo tämä homma. Että kaikki nämä on jo paikalla, enää ei puutu kuin sponsorit. Nyt teillä on tilaisuus kohdata suuri yleisö, hyvä näkyvyys. Ja. Eli tämä on niin kuin lähinnä se mun mielestä tärkeintä, kun ajatellaan, kun järjestetään kilpailuja. Sitten on toinenkin näkökulma siitä, että minkä takia hevosten täytyy voida hyvin, on se, että olette varmaan kaikki nähneet kaikki nämä filmit, Ebona TV ja muut, kun ne kuvaa kouluratsastajia, kun kieli pursu ulos kantien alta ja ollaan vedetty pää tosi lähelle ryntäitä ja kohta esteratsastajakin katsotaan, kun on gramaanit ja kangat, kun ne pää vedetään sinne jalkojen väliin. Ja ihmetellään, että miksi tämä on oikein, minkä takia sulla pitää olla tuommoiset kannukset. Ja se näkee kanssa esimerkiksi nyt viimeiset EM:t, kun heti kun vähän tuli vaaleanpunaista suupielestä Edward Gaalin hevoselta ulos. Ja se ei ole mitään vakavaa sinänsä, mutta se näyttää pahalta. Sama juttu, jos kannuksista tekee pienen jäljen ja se rupeaa valtaa verta, niin se on kilpailut loppuu siihen. Ja se monesti tuntuu vähän tämmöiseltä turhalta, mutta se on hirveän tärkeää meidän lajille siinä ylipäätänsä, että me keskustellaan näistä asioista. Meillä on selkeä mielipide siitä, mikä on hyvä tai huono. Ja se onkin oikeastaan se vaikein tehtävä tässä, että millä lailla näiden asiantuntemattomien kanssa argumentoidaan, niin keskustellaan tämmöisistä asioista. Koska on hirveän helppo heittää niin kuin väitteitä, jotka perustuu tunteisiin tai tämmöiseen mututuntumaan. Täydellinen hiljaisuus. Kaikki mukaan. No, se ei ollut hyvä. Niin. Ei ollut kovin hyvä. Arvostan. Ja tämä on, mitä mä olen tähän vuorosanaan valmistellut. Onko teillä jotain kysymyksiä? Sä siis missä olet niitä tuolla Ruotsissa päin käynyt kisoja niinku seuraamassa? No mä oon ennen 92 ja vuodesta 2000-2002 kiertänyt paljon kilpailuja Suomessa. Okay. Ihan tähtikilpailuja siis osallistunut. Ja siinä
välissä. Nämä pari-kolme viimeistä vuotta. On ollut paljon Ruotsissa. On ollut seurannut jonkun verran suomalaista kilpailua kanssa, koska mulla on edelleen sukua Suomessa, jotka on ratsastuksen parissa ja kilpailee. Eli mä saan sieltä aika paljon raporttia siitä, mitä tehdään. Ja käyn Suomessa valmistamassa noin kerran kuukaudessa lähinnä pääkaupunkiseudulla. Että lähdetään niin, että mä mietin, että onko se niin Ruotsin tässä hevosmaailman kulttuurissa niin suuria niin eroja tähän suomalaiseen, että onnistutaanko siellä paremmin tässä kilpailun järjestämisessä ja tässä, että sponsorit tulee, on tyytyväisiä, että siellä olisi paljon yleisöä, niin onnistutaanko siellä sun mielestä paremmin, että onko siellä joku tietty tekijä kenties, joka voisi sanoa, että on siellä paremmin tai joku, joka ei ole? No, Ruotsissa on ehkä 10 kertaa enemmän ratsastajia kuin Suomessa, jotka kilpailee. Ja moni tekee sitä ammattimaisesti ja lähinnä Skoonessa. Ja nämä ammattilaiset on hirveän tarkkoja siitä, että ne puitteet on hyvät. Ja alkaa olla aika hyviä vielä siinä keskustelussa, että nyt ei ollut pohja hyvä koska näin. Tai verryttelyssä tarvitsi vähän jotain muuta, tai olisi kiva, jos olisi vähän enemmän täytteitä esteissä, että ne on vähän niin kuin kouluttavampia. Ja, tai ratamestari oli tänään hyvä, tai tämä oli ihan päin helvettiä, että jos toi tulee tänne uudestaan, niin en ainakaan tule kilpailemaan. Ja, niin kuin, että se keskustelu ehkä toimii paljon paremmin. Sitten siellä on jokunen järjestö, joka tekee lähestulkoon ammattimaisesti sitä hommaa, jotka sitten kanssa ammattimaisesti hankkii näitä yhteistyökumppaneita siihen hommaan. Kaksiosainen kysymys. Ensimmäinen osa, nopea vastata varmaan. Onko ratsastajat järjestäytyneet jotenkin jonkun tämmöisen etujärjestön taakse, joka käy sitä vuoropuhelua kilpailujärjestäjän kanssa? Että se perustuu ihan yksittäisten yksilöiden dialogiin. Sitten se toinen osa sen neuvoa. No, kansallinen lisenssi maksaa 750 kruunua, eli 80 euroa suurin piirtein senioreille, vähän vähemmän junioreille. Kansainvälinen lisenssi maksaa 4000 kruunua vuodessa. Hevoslisenssi maksaa 200 kruunua vuodessa. Mä katsoin just meidän kilpailuja, niin keskimääräinen lähtömaksu on 270 kruunua per startti. Mut silloin mennään nuorten hevosten kilpailusta 145 luokkaa. Ja se välein vaihtelee noin 20 ehkä 50. Sen lisäksi meillä oikeastaan ei ole muuta. Meillä on lähtömaksut ja sitten meillä on eläinlääkärimaksu, joka on Ruotsissa semmoinen systeemi, että eläinlääkäri on virallinen eläinlääkäri, joka tekee töitä Jordbruksverketille, eli ne palkataan sitä kautta. Ja me tiedetään, että se maksaa 80 euroa tunti. Ja sillä perusteella sitten pitää laskea, että kuinka monta hevosta jakaa sen kulun. Ja siitä ei saa tienata rahaa. Elikkä mun täytyy osata sitten laskea, että jos mä otan 10 euroa siitä eläinlääkäristä, niin mä saan sen verran, mitä mä saan laskun sitten. Elikkä suurin piirtein näin. Nyt oli yksi uusi kilpailu kuukausi takaperin Helsingborgissa, jossa ne teki ihan uusissa puitteissa kilpailut, jotka sitten maksoi 320 luokkaa maksoo jossain noin 350 euroa, mutta se oli ihmisten mielestä vähän liikaa. Dementia ei ole täydellistä vielä, mä muistin sen mun jatko-osan. Mikä on sun näkökulma ammattimaisen kilpailujärjestelmään? Mä oon ihan positiivinen niin kauan, kun se lähtee täällä. Mutta se on tietysti niin, että jos mä... Ja sanotaan näin, että jos mä järjestän ammattimaiset kilpailut yhdessä ja samassa paikassa koko ajan, niin mulla on siellä organisaatio, joka pitää huolen siitä ratsastuspohjasta ja osaa huoltaa sen niin, että se on aina tip-top. Ja mulla on aina hyvät esteet ja kaikki sujuu. Ja mä oon
valmis panostaa siihen, että jos on jotain, mitä pitää parantaa, mä teen sen. Mutta jos mä menen, niin kuin just tämä kilpailu, mistä mä puhuin, tuotiin hiekat edellisellä viikolla, niin kuin nyt hississäkin tuodaan, mutta ihmiset, jotka ei oikein osannut tehdä sitä, ensimmäisenä päivänä pohja oli tosi huono. Ja ne teki koko yön töitä ja sai siitä melkein hyvää. Kuulostaa aika tuntulta. Se on tosi tärkeä juttu. Et jos menee jonnekin muualle pitää kilpailua, niin se pitää saada ne pohjat toimimaan. Siihen ei ole minkäännäköisiä excuse, että se ei toimisi. Miten Ruotsissa toimii siellä niin kuin markkinatalouden voimat, kun siellä on volyymit kymmenkertaisia verrattuna Suomeen? Siis tarkoitan, että jos kisapaikka osoittautuu hevosten kannalta ei toimivaksi, ratsastajat äänestää jaloillaan. Joo, yes, no. Kyllä. Kyllä. Ja se on tosiaan vielä niin, että me omakohtaisesti voin kertoa, että meillä oli yksi verryttelykenttä, joka oli vähän vanha, jota voidettiin kyllä, mutta oli kilpailut, jossa sato tosi paljon, niin että siitä tuli siis ihan kura lätäkkö. Sitten me tehtiin 50 000 euroa töitä, mutta rakennettiin se kokonaan uudestaan. Nyt se on ihan viimeisen päälle hyvä. Nyt puoli vuotta myöhemmin ihmiset alkaa huomata, että ai kato, nyt olette korjannut. Se on todella siis sen maineen, sen saa pilattua yhdellä kilpailulla ja että sen saa rakennettu takaisin, niin siihen menee pitkään. Sitä eläkästä, jos sä sanoit justiin, että jos täytyy eläkästä. Toki kilpailuja niin paljon, ja sitten tuli jonkun, mitä kautta ne tuli? Siis maa- ja metsätalousministeriön julkisväkit. Joo, niin riittää sitten kaikkiin kilpailuihin. No. Niin just, kuulosti hyvältä. Sanotaan näin, että tämä on taas semmoinen tilanne, että on hyvä, että on hyvät yhteistyökumppanit että, ja sitten on ajoissa liikenteessä. Mä yleensä sovin mun eläinlääkärit 3 kuukautta ennen kilpailuja. Se on suurin piirtein ensin eläinlääkäri, sitten tuomarit. Tai tuomarit pitäisi saada ensin, koska ne pitäisi olla kutsussa, mutta samaan aikaan pitää sopia ne eläinlääkärit. Siellä, pystytkö sanomaan niin sit tätä muuta toimihenkilöpuolta, onko siellä sama ongelma kuin täällä, että vaikeampi ja vaikeampi saada toimihenkilöitä, mutta sitten samalla on kasvaa suurempi paine, pitää olla erinäköisiä toimihenkilöitä, on tullut lisää näitä Stewardi-vaatimuksia ja kaiken maailman valvontavaatimuksia. Onko sitä myös tuolla näkyvissä, onko siihen millä tavalla reagoida? No sanotaanko näin, että Ruotsissa niin nämä viralliset toimihenkilöt, tuomarit ja ratamestarit ja kaikki muut, nehän aina saa siitä jotain rahaa. Niitä ei ole vaikeaa saada. Mutta kaikki muut toimihenkilöt, niin se on kanssa niin, että se pitää luoda. Nyt meillä on 800 jäsentä meidän seurassa. Mulla on yksi ratsastuksenopettaja, joka tekee 2 viikkoa töitä ja soittaa kaikille ihmisille ja niin kuin tekee tämmöisen hienon preeman, että aamulla 8-11 niin tarvitaan nämä ihmiset ja sitten 11-14 niin nämä ihmiset. Ja sillä lailla me saadaan ihmiset tulee sinne niin, että ne tietää, että tulee 3 tunniksi. Onko se mitään palkitsemisjärjestelmää perusseuran jäsenille, jotka tulee tekemään talkoita? Meillä ei ole. Se on vähän tämmöinen ideologinen kysymys. Meillä ei ole mitään vaatimusta siitä, että seuran jäsenistä on pakko tehdä jotain. Me ollaan aika yksi harvoista, jotka ei vaadi sitä. Mutta samalla nämä ihmiset, jotka paljon on töissä, niin kyllä mä kutsun heidät syömään lounasta, palstepuhuun ja pidetään pieni kokous ja syödään ja seuraavaksi. Mutta siis virallisesti ei ole. Oletko kuullut hyvistä toimivista semmoisista systeemeistä, joissa palkitaan jotenkin aktiivisuutta? En. Mutta tuohon vielä niin sen verran, että me aloitettiin tämmöinen tavallaan kummisysteemi meidän seurassa. Et meillä on nämä, jotka tosiaan palaa siihen ja aina on mukana. Ja on sitten joku on kansliassa, joku on tuomaritornissa auttamassa ja joku on radalla. Ja sitten siihen kun tulee uusia ihmisiä saadaan, niin ne tulee sinne niinku siipien alle ja saa opetuksen siinä. Ettei sun tarvii ihan uutena seistä istua tuolla kansliassa tietokoneen edessä ja miettiä, että kun tulee joku kiireinen ratsastaja tai poniäiti sinne sitten kertomaan, että mitä asiat tehdään, niin
silloin on hyvä, että sulla oli vähän niin kuin, että sä tiedät aina, miten systeemi toimii. Oliko sulla oli? Joo, se oli yksi, mä kuulin, että sanoit äsken sillä tavalla, että te olette niitä harvoja seuloja, joilla ei ikään kuin ole pakkoa tehdä jotain. Siis toimiiko systeemi myös jossain niin päin, että velvoittaa seuran jäsenys tekemään seurassa, vähän niin kuin jalkapallossa esimerkiksi, niin tällaisissa on. On, sitä on tullut aika paljon. Ja. Väheneekö jäsenet? Ja sanotaanko näin päin, että seuroja tulee lisää, mutta jäsenmäärä ei kasva. Elämä on tullut ilmiö Suomessa juuri aiemmin sitä pakottaa. Se on haaste. Meillä tosiaan niin tämä kummijärjestelmä ja sitten, että mä teen nämä juoksevat hommat, teen kutsut ja palkkaan tuomarit ja eläinlääkärit ja kaikki semmoista asiat, mitä pitää tehdä virka-aikaan, jota joku ehkä vapaaehtoisesti ei viittisi töissä tehdä muuten. Niin että tavallaan kaikki, mikä on tehtävissä 2 päivää ennen kilpailua, niin on jo tehty, kun nämä vapaaehtoiset sitten tulee ja rupeaa tekemään sitä omaa hommansa. Ja se on ainakin auttanut hirveän paljon sitä tätä hommaa, että tosiaan niin ne tulee vähän niin kuin katettuun pöytään ja sitten ne tekee sen homman ja tekee paljon hyvää työtä, mutta sitten ne voi mennä kotiin ja sitten joku muu ottaa ja tekee sitten loput, siivoo pois kaikki esteet ja kaikki muutkin sitten taas seuraavalla viikolla työaikana, niin meillä on vähän tämmöinen hybridisysteemi. Se on hyvä, että joku on aktiivinen. Pakko vähän tapailla alustuksessasi, käytit liiton yleviä linjauslauseita, niin tukeeko sun mielestä Ruotsin kansallinen kilpailujärjestelmä Ruotsin kansainvälistä menestymistä? No, kyllä siellä ainakin on oikeastaan kilpailujärjestelmä, ei mun mielestä. Se ei ole niin kuin yhtä selkeää. Mutta toisaalta niin, sinne on saatu pari hyvää sponsoria, niin kuin viimeiset vuodet on ollut Volkswagen tehnyt tosi hyviä kansallisia kilpailuja viime vuonna tai tänä vuonna ensimmäisen kerran kahden tähän kansainvälinen kilpailu oli yksi osa kilpailu. Eli sillä tavalla on saatu sitä kansainvälistä kilpailemista lähemmäs. Ja se on jo iso etu niille, jotka haluaa kilpailua. Mutta sitten taas niin erilaisia sarjakilpailuja ei juurikaan ole Ruotsissa. Onko se hyvä vai huono? No mun mielestä se on ihan. Sanotaan, mä voisin, se mitä mä oon nyt seurannut, mä mun mielestä Suomessa alkaa sarjakilpailu olla niin paljon, että ei oikein edes tiedetä, että mitä pitäisi tehdä. Periaatteessa vaatii niin, että samana viikonloppuna välillä on katsellut 2 paikassa, että voi osallistua kaikkiin sarjoihin, mihin haluaa osallistua. Ainakin sen kuvan mä oon saanut, mitä mä oon nyt tätä seurannut tuolta vähän niin kuin parikolta. Sarjakilpailut on hyviä niin kauan, kun ne ei niin kuin vie koko sitä kilpakautta. Ja siitä tulee sitten taas se ongelma, että jos niitä sarjakilpailuja on liikaa jostain syystä, niin vaikuttaa siltä, että ihmisillä ei ole kykyä valita sitä yhtä asiaa. Vaan sitten ollaan mukana kaikissa asioissa, mihin voi mennä. Ja sitten, että pystyy olemaan kaikissa mukana, niin sitten ehkä ei enää mietitä, että oliko se hevonen terve vai ei. Onko tämä hyvä kilpailukausi mun hevoselle. Sen takia on helpompi, jos niitä ei ole niin paljon, niin silloin voit itse rakentaa se kilpailukauden ja mennä niillä pohjilla sitten. Mutta se on mun mielipide. Niin on nyökkäilen tässä edessä siihen malliin, että hän taitaa olla ainakin vähän samaa mieltä. Ja mä uskoisin, että mä puhun aika monen kilpailujärjestäjän suulla, jos mä sanon, että meillä on niin paljon sarjoja, että ne sitoo sitä kisan järjestäjää, niin että hän ei voi itse asiassa käyttää kaikkia niitä ajattelemia paikallisia sponsoreita, koska luokat on jo ikään kuin myyty valmiiksi. No, se on kans iso haaste. Ja en tiedä, miten se nyt nykyään toimii, mutta voisin kuvitella niin, että liiton kanslia soittaa aika monta puhelua eri järjestäjille, että otatteko te nyt tämän kilpailun?
Ja sitten sitä ihmetellään, että mihin me kaikki saadaan sijoitettua. Toisaalta Suomessa sarjakilpailujen määrähän on lisätty sen takia, että niitä olisi lähempänä kilpailijoita, että kilpailukustannukset pysyisivät pienempiä, ettei tarvitsisi mennä niin kauas. Niin. Se on toinen näkökulma. Tämä koskee myös jotain ponikattia tai tämmöistä, niin, että sit pitää olla pohjoisessa ja etelässä, mutta ei sitten näissä isompia sarjoja. Ja se on vähän niin, että kun se hevosen kuljettaminenkin alkaa olla aika kallista nykyään, jos on kuorma-auto, joka seisoo tuolla lähtövalmiina, maksaa 50 000 euroa vuodessa ja sitten käyttää 30 litraa sadalla dieseliä, niin kyllähän sitä niin kuin pikkusen rupeaa miettimään, että kuinka paljon sitä vitti ajaa. Ja kohtaan meidän on pakko käyttää ammattikuskeja, kun sitten tuli niin luvamaan näistä laitteen ja kuljettelukaan. Joo, se on kanssa yksi hauska ilmiö. Meillä on pari vuotta, kun tämä muuttui tänne kisasysteemiin, niin silloin oli paljon keskustelua, että mistä saa sen 1, 2 tai 3 tähden kisat, minkälaiset ne puitteet pitää olla. Onko teillä Suomessa ollut tämmöisiä samanlaisia kriteerejä, toimiiko ne vai onko se just sitä, että sitten katsotaan ja äänestää jaloillaan ja ne tykkää? No, keskustelu on käyty aika kauan. Meillähän on vaan niin kuin sen tason mukaan, että on paikalliset kilpailut, aluekilpailut, kansalliset kilpailut ja sitten on nämä eliittikilpailut. Ja eliittikilpailuja varten niin on tietyt vaatimukset, että siellä pitäisi olla esimerkiksi tallipaikat niin, että pystytään majoittamaan ne hevoset. Ja muuten niin tämmöistä pistesysteemiä ei ole tehty. Nyt keskustelua käydään siitä, että josko pystyttäisiin niitä kilpailupaikkoja jollain lailla kategorisoimaan, että toi paikka on tarpeeksi hyvä järjestämään 3 tähden tai 5 tähden kilpailuun. Mutta sinne asti ei päästy vielä ja se nyt ehkä kuuluu tähän ruotsalaiseen tapaan viedä asioita eteenpäin, että niistä keskustellaan hyvin perusteellisesti ja pitkään. Mutta luulen, että se voisi olla hyvä, että sitä ruvettaisiin tekemään ainakin niin kuin tietyn, ainakin niin, että niiden järjestäjien kanssa ruvettaisiin käymään keskustelua tästä asiasta. Että meillä on, kun me näitä ratsastuskouluja niiden luona käydään, niin mä oon ehdottanut tälle porukalle, että me voitaisiin ihan yhtä hyvin kanssa arvioida näiden seurojen tai keskusten mahdollisuus pitää kilpailua. Mä ehkä jopa neuvoa, että jos tehtäisiin tällä lailla tai parannettaisiin tuolla vähän, vaikka 1,5 vuotta ennen niitä kilpailuja, niin silloin se seuraava olisi mahdollisuus tehdä jotain sille asialle. Eikä niin, että kun se päätuomari tulee sinne perjantaina tuntia ennen kuin kisat alkaa ja toteaa, että tällä lailla ei ainakaan voi tehdä, niin sekin on vaikea. Mutta kuka sitten olisi se, joka mä kertoin, että tämä on nyt tämän tason paikka ja tämä on tämän tason paikka, kuka on se korkea henkilö, joka sitten saa tämän statuksen ja saa tehdä tämmöisiä päätöksiä? No me on nyt oikeastaan, kun puhutaan ratsastuskoulusta tuolla seuraavalla passilla, niin vielä mä näytän. Meillä on ratsastuskoulu, kun me tehdään näitä vierailuja, niin me tehdään tämmöinen kysely tai täytetään tämmöinen dokumentti, joka kerätään semmoisen tietokantaan, niin että me oikeastaan tiedetään, millaiset ratsastuskentät ja koska ne on huollettu ja missäkin paikassa on esimerkiksi ja millaiset tallit siellä on ja muutenkin. Ja siihen me pystyttäisiin rakentamaan systeemi, joka kans arvioi näitä kilpailuja aika helposti loppujen lopuksi. Ja silloin se on pois ihminen, joka jollain lailla on liittoon kiinnitetty joko vaan ostopalveluna tai töissä tai ei yksi ihminen vaan uusi päin. Ja tosiaan niin kävisi näissä paikoissa ainakin kerran 3 vuodessa. Ja tarvittaessa usein. Mitä Ruotsin liitto ohjaa kalenteri? Ei mitään. Se on vapaa. Siellä on semmoinen systeemi, että eliittikilpailut ja SM-kilpailut pitää olla kalenterissa 1,5 vuotta ennen kun se kalenteri päästää. En mä muista ihan tarkkaan sitä päivämäärää, mutta periaatteessa niin, että keväällä 2015, niin pitää olla 2017
eliittikilpailut laitettu sinne kalenteriin. Ja sen jälkeen kansalliset kilpailut tulee joskus niin, että jos mä oon anonut meidän kansalliset kilpailut heinäkuun viimeisen päivän mennessä, laittanut ne sinne TTP:hen, ja silloin se on ihan vapaasti kelle tahansa valita mikä viikonloppu tahansa. Ja sen jälkeen on 2 viikkoa semmoista aikaa, että voi sitten todeta, että oho, nyt kävi niin, että tässä on kaikki naapuriseurat pitää kilpailun samaan aikaan. Ja silloin voidaan sitten soitella, että kuka ei pidä kilpailu vai pidetäänkö vaan. Mutta Ruotsissa on sillä lailla, että siellä yleensä riittää kilpailijoita kaikkiin kilpailuihin. Että sitä sitten, jos mulla on 130 luokkia ja naapuri pitää 110 luokkia, niin molemmilla on täydet kilpailut kuitenkin. Ja ei päällekkäisyyksiä kuulu. Se on seuraava asia vai järjestelmä? Ei kovin paljon ainakaan. Ne voi, niin kuin, joskus mä oon saanut tämmöisen mailin liitosta koulukilpailujen osalta, että nämä 5 järjestäjää, jotka on ehkä 200 kilometrin päässä toisistaan, te olette anonut kilpailua saman viikonloppuna. Että mä ehdottaisin, että nämä kilpailut on, mutta jos ei tähän ehdotukseen halua reagoida, niin sitten ei reagoi. Milloin teillä yleensä Ruotsissa deadline, milloin viimeistään täytyy hakea kansallisia esimerkiksi tason kilpailuja, onko siinä joku deadline, että kuinka kauan ennen vielä saa? No siis tosiaan niin 2016 kilpailut mun piti hakea heinäkuun viimeisen päivän mennessä. Mites sitten muutokset tähän, kun sanoit, että siinä on 2 viikkoa aikaa muuttaa, niin miten sen jälkeen, jos joku haluaa syyskuussa vielä laittaa sinne kilpailuun, niin onnistuuko se millään tavalla? No sitten se on niin, että sitten, jos sä haluat laittaa kilpailuun, niin sitten sun pitää lähinnä mailillä, sähköpostilla kysyä kaikilta järjestäjiltä samana viikonloppuna, että mitä sanotte, että saanko mä järjestää kans kilpailuun. Ja jos joku sanoo ei, niin sitten sä et saa. Sitten on tietysti niitä kilpailujärjestäjiä, jotka on ollut vähän niin kuin hauskaa, hyvät suhteet sinne liiton päättäjälle, niin sitten se hopsan se melkein vaan sinne se kutsu. Kaikilla hyvillä systeemeillä on kanssa nämä huonot puolet.